Onks kaikki kunnossa? Keimo ok, kalja tuli mukaan. No ei todellakaan mun kutsilaukkuja veneessä. Hei, mähän voi käydä sukeltaa. Kutsilaukku. Ketä sellainen nyt kiinnostaa, kun ollaan haaksirikkoutuneena täällä keskellä järveä? Älä huuda mulle, sinä sen veneen Karille ajoit. Ja se laukku on aito. Aito ja aito, mä ostin sen Pattajan reissulta. Mitä? Eikö se olekaan aito? Relax, uhurtat ja nartut. Keijo vetää keimon loppuun, niin voidaan lähettää kato pullopostia. Noin. Onks kellään muuten kynä ja paperia? Mun laukussa olisi. Idiootit. Tölkki kun täyttyy vedellä, niin se uppoaa. Se pitää olla pullo. Jos on korkki, niin silleen se homma toimii. Löytyy. Löytyykö mitään järkevää, mistä voisi olla jotain hyötyä? Enpä huomannut katsoa. Pidähän tätä, niin mä käyn kurkkaan. Pullo! Sehän on feikki. On se sitten feikki tai ei. Mutta se sisältää mun pikku riikkisen tissittelupullon. Kynä ja paperia. Ei, tuon alkoholin väärinkäyttö. Ei noin. Ethän sä sitä koko pulloa yksin voi juua. Sähän sammut, jos sä niin teet. No ei tätä nyt poiskaan ruveta heittämään. Tällaistakö sitä kaivattiin? No niin, nyt ruvetaan pääsemään asiaan. Mitäs muuta sit sukellella? Mä voin sukellella vaikka koko päivä. Miksiköhän toi Jaakko sukeltelee noin innokkaasti? En tiedä. On se joskus heidät kotitaan reisiä. Ei jumalista. Jatka hippelee mun tyttöystävää keskellä järveä, vaikka ollaan haaksirikkoutuneita. Mikä perversi sä oikein olet? Kato nyt, mitä sä menit tekemään. Keijo, ootsi kunnossa? Keijohan tykkää vaan pillistä poskessa. On varovainen sen kanssa. Uitko pikkusen kauemmas ennen kuin ammut sen? Ravistele sitä! Kuoliks? Kuoliks? Oot sä ihan sokea vai tyhmä muuten vaan? No anteeksi, en oo ennen nähnyt kenenkään kuoleva. Kei oli mun paras kaveri, mä otan ryypyn sen kunnian. Nyt meidän täytyy keskittyä täältä selviämiseen vaan. Lähettää tää pulloposti. Se me ollaan Keijolle vähintäänkin velkaa. Olin mä muutakin Keijolle velkaa. Ainakin 20. Me pitää saada jostain juotavaa, että me kuollaan tänne. Älä juo sitä kaikkea rommia itekses. Niin tyypillistä. Heti ollaan kritisoimassa, kun joku koittaa ottaa kaverin muistolle. Koita sinäkin nyt keskittyä vaan siihen pullopostiviestin kirjoittamiseen. Sä oot just noin itsekäs. Muut kuolee janoa ja sä vaan ajattelet ittees. Mä oon lukenut semmoista jutusta, että jos on haaksirikkoutunut, niin on parempi juoda omaa virtsaa kuin sitten järvestä vettä. Mä en ainakaan juo omaa kustani. Mä mieluummin keskityn tähän pelastusviestin kirjoittamiseen. Mä voin kyllä juoda kusta, että selviäisin. Jaakko, hei. Olisiko se ollut sille, että mieluummin kusta pitää juo kuin merivettä? No, niinhän se just oli. Tää on makeata järvivettä. Kyllä sä
Tätä voit juoda, jos sä haluat. Kehvelisen. Nyt tää viesti on valmis. No mitenköhän pitkään tässä sitten menee? Hei, nyt tehdään semmoinen homma, että kaikki suojautuu auringon pistokselta, otetaan uimahousut pois jalasta ja kaikki vetää ne päähän. No nuo ei kyllä toimi ollenkaan tossa. Iuna hoisee! Aina sinäkin oot valittamassa. Pidä sinä känniä, eli se turpas kiinni. Hei, miksei me muuten uida tonne läheiseen saareen? No nyt se sai sen auringonpistoksen heti kun annoit uimahousut Maijalle. No mäkin näen sen saaren. No kyllä minäkin sen näen nyt, kun tekin näytte. Mutta kangastus on semmonen, että silloin kun yksi ihminen näkee sen, niin kaikki sen näkee. Ja sitten kun kukaan ei näe, niin sitten sinne ei niinku pääse sitä olemassa, että sitten niinku kaikki kuolee. Että se on niinku end of story, että vähän ne perus Titanic-läppä. No mitä me sitten tehdään? No ei tehdä yhtään mitään. Odotellaan tässä ja kellutaan ja sinä oot hiljaa. Nyt se sika sammuu. Tuollainen vitun sika se on aina ollut. Sähän oikein täriset. Tuu lämmittää. Niin kuolla tänne. Sitä mä oon kans miettinyt, että me saatetaan kyllä kuolla tänne. Mä en kyllä haluais kuolla, että mä ois jättänyt jotain merkkiä tähän maailmaan. Ymmärrän. Mustakin piti tulla Seiskan julkis tai joku TV-tähti. Tai jotain. Mitä me enää pystytään tekemään? No lapsi. Mitä? No lapsi tai lähde vedessä 9 kuukautta muutenkin, että se voisi jäädä eloon, vaikka me kuoltais. Olisiko aina pitänyt se vähän tyhmänä? Mutta toi on ihan mahtava idea. Ota mut rajusti. Jo Jaska perhana! Hyvä kun vastasit! Voiko tämmösen tappaa, kun tällä on munat? Mitä? Kalaa! Kalaa, millä on munat! Tämmönen mereneito, mutta ihan väärinpäin ja ihan saatanan ruma! Mutta en minä kotiakkaan viitin viedä, kun isommat silkuttimet kuin ihellä.